Ahí te. ¡Morse mies! ¡Morse mies! Kierrystä! Emme kannata mennä! Rakas äiti, toi tunni jos nostanut on ollut raivoon niin ehillitkää. Pidä pinttäsi puosu! Mistä kapteeni? Älkää tulko teidän äiritsemään pelot työtä! Uljas laiva ja ohjeen olevia miehittämä varmaan on säväleinä! Iso purje tuulee pojat! Alemmaksi! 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 Mitkä olisivat pahemmin kuin myrsky? Ei ole ääntä, että se metelissä kuulee! Sen, minkä tein sinun vuoksesi, rakkaimpani. Ei ole tapahtunut mitään pahaa. Me pelkäämme hukkumista vähemmän kuin te! Rukoilta! Mitä jopa ollaan rukkumassa? Jättää hyöstä tuotettarelle ja sitten pohjaan! Et tiedä kuka olen. Kuka olet itse. Nyt saat kuulla kaiken.